Ei vielä pätkää. Kääntäkää se. Noni vesi, oo. Mitä? Vahva. Mitä sä tein? Noni. No en mä pääse ylös. Ja nyt tää saatana tähden lentoo. Mä ihan toimi kaverilla. Nimipää. Jep. Moi. Mitä? Joku. Poliisit tuhoa fysiikan. GTS. Joo, jykäles. Joo. Mitä eikö se ollu metku paska? Se on juu juu juu. Oho! Mitä helvettiä? Ei. Mä sanoin älä ajaa mun päälle. No tuu kyytiin. Miks ei tää mene? No niin, poliisi tulee. Poliisi. Poliisi, please. Sit niillä on auto. Jyrpä. Yrittikö? Mitä nää poliiseja tulee? Ei. Hui. Oh, joku lentää siihen. Voi. Voi vitun poliisi. Ei. Helvetin perhe. Antti, mennä se ylhä, mä oon tulos. Mennäänkö tosta vaan? Joo, suoraan vaan. Mä en tiedä missä se on. Voi helvetin perhe. Täysin, Ihan justi. Ui! Tää ikinä mei hyvin. Ihan justi, oi! No. Kuka laittaa nää puut just näin? Sinne mennä. Ja puu. Aina siinä on puu edessä. Siinä on aina puu edessä. Tästä? Oi tässä! Paljon siellä on poliisei? No mut tää tekee sit vaan mielenkiintoista. Poliisei. Joo, tää tekee ihan helvetin mielenkiintoista. Oli aika mielenkiintoista. No, nyt on jännä paikka. Ammu ne kaikki. Mikä toi eteenpäin? Joo. Erikoinen. No niin, varo, mikä siellä lentää? Varo tuukka. Mitä? Ei poliisi! Oho. Voltti. No hyvä oli. Antti, tää ei ollu kovin hyvä nyt. No niin. Paljon. Tuon poliisi. Se oli aika hyvin tähdättykin. Oi. Jatkuu vielä, ei mitään. Tää ikinä mene hyvin. Tää ikinä mene. Ui. No, niin, pois. Meillä on panttivankilla. Ne yritetään tappaa mut, juokse. Juokse. No mut tässä on. Juokse! Okei. Oh, varo. Oi helvetti. Mitä te ootte? Sukautta. Me ollaan täällä yhden kirjaimen päällä täällä autossa. Kirjaimme päällä. Kimi on niin hyvä aja. Mennään tossa, me törmätään. Missä te ootte? Auttakaa! Mitä sä sieltä ootte? Kyyti. Tää on vähän hauska. Hyppä tänne. Ei vittu. Hyvä tyttö. Pystyykö sinne laskeutumaan titanilla? Joo. Joku tyyppi on kyllä laskeutunut. Oo. Ote. Ei vittu. Vittu. Antti, mies mä annan tästä pientä boosti. Ei tästä ota pommi johonkin. Onnistuks sun Kim ajaa tohon? Se on ne korkeamme. Kim, miten sä oot ajanut tohon? No siis... Se oli vahinko. Tähän piti olla hyvää suunnitelma. Päästiin aika pitkälle. Ensinnäkin sä hyppäsit niin ajoissa. Sit sä vielä viettää autoja. Hyppäsin niin ajoissa. Niin, sieltä helikopterista. Mikä tökkä sen nokal vähän. Nähtiin paljon vaivaa, että me saa tästä autota. Ja mulla on kylmä. Tota. Oot pistää ne napit kiinni. Mulla on aika. Vien kylmä. Oi. Mikä? Katto lähti. Et tässä ei ollut kattoa varmaan vuoteen. Mitä? Siinä oli jo katto kyllä äsken. Ei ollut, tää katto lähti silloin sen säädä. Mulla on kohta katto. Mitä sä teet? Me ei pystytä vaan heilu tälle, me ei pystytä muuttakään. Voiks joku tonnä äsken? Niin, vähän pystyn paljon tehdä tässä. No.
No niin. Ui ui ui. Oh, siis. Ei. Ui. Ui. Mitä? Ei. Oi saatana. Ui ui. Satana riellä. Mä tiedän sun temput. Oh, joo. Sun suunnitelman koko ajan. Pila, tää hieno suunnitelma. Ui ui. No niin. Ihan just. Kohta mä räjähdätän itsekin saatana. Joo, okei. Okay. Ei, se vasta nyt putos mulla toi. Mitäs me kokeilla? Mä oon first person, mä näin mihin mä menen. Mäkin oon first person. Mitä? Noni, ei sivuttelua pidä. Ei mitä? Ei, Anteeksi. Mitä Makkalle kävi? Se meni se moottoririkki. Ei, Antti! Ei, mun on pakko saada tää voi. Tossa on vielä toi saatana paska edes. Kim, miten ampuu mua? Ei, se on pätkä. Jatkaa nyt peli. Oli niin, mennä. Ei. Mitä? Oi! Okei. Okay. Mitä? Niin. Voit pelastaa. Kim. Käy tolleen. Ei, velatkaa mua. Mitä sä teet? Mä sun kyytiin. Ei. Ei. Avaa se. Heitä prätkä siinä saa. Mä koko Kim haluaa. Joo, mä yritän prätkällä mennä sinne Antiloon. Sille pystyy tota, varmaan ei. Mitä sä sinne menet? Mä en pääse no, alas. Mitä? No, mennä näin. No, kokeilla. Mitä se on tapahtunut? Ei ois pitänyt yrittää. Mitä helvettiä? Mitä ihmettä? Mitä vittu? No. Kato. Tuolka, eikö tää näytä ihan Kimiltä? Mä juoksin tohon vitun helikopterin takaa propelliin. Mä kattelin myös tota, just tätä. Holy shit. Siinä on hevonenkin. Joo, sä oot siinä. Siinä on Kimi ja minä. Joo. Onks toi Make tuolla asemalla? Voi olla vaikka Make siellä piilossa. Joo, sen takia se on piilossa. Ja mä oon neekeri saatana. Sen takia se ei kuulla. Oot neekeri. Nainen, Markus! Mitä? Vittu! Mitä sulle kävi? Kyllä sit... Ai. Mitä helvetti? Rahaa. On. Tällä olisi aina vihdoin. Joo. Oi! No. Mä hakee vähän mämmiä. Pieni mämmi. Pieni mämmi. Tässä se kyllä on. Ah toi vai? Ai siinä se on. Ai niin toi. Onks toi se? Jyrky! Jyrkymeiseri on siellä autossa. Oho! Mitä? Okay. Yritä se. Oho. Mitä? Mitä? Mitäs nää paljasit? Mä ihan sekasin. Ei vittu. Ihan sekasin. Laske odottaa kovaa veteen, noin tippuu alas, ok? Nyt on hätätilanne. Jaa, varo. Mitä vittu? Ui!